Moi, mun nimi on Sami ja tässä mun vieressä on kokemusasiantuntija Siel. Me ollaan ihan just menossa tuohon takana olevaan rakennukseen haastattelemaan perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikkoa. Siel, niin mä oon kuullut, että sä oot laittanut aiemmin yhden poliittisen vaikuttajan aika kiperään tilanteeseen, niin mitä sä odotat eniten tältä Saarikon haastattelulta? No en ajatellut tehdä poikkeusta tälläkään kertaa. Mielenkiintoista luotan, mitä hänestä saadaan irti. Missä me muuten ollaan nyt? Tää on ainakin mulle ihan outo paikka. No, jotain porvarimestoa vähän. Joo, näin mä vähän ajattelin, että ovetkin on vähän raskaampia kuin tuolla muualla maailmassa, kun mä tuolla Tampereelta just äsken tulin, mutta kello alkaa muuten olemaan nyt sen verran, että meidän pitäisi olla haastattelemassa lähteä haastattelemaan, niin eiköhän mennä. Tulkaahan mukaan. Tämä tehtävä on ihan mahtava, mutta tosi vaativa. Kai voisi sanoa, että tähän kuuluu kaikki synnytyksistä saattohoitoon. Siitä palveluista ja terveysasioista, ennaltaehkäisystä, mutta myös vaikkapa kiireellisestä ambulanssin tarpeesta. Sitten myös sinne sosiaaliseen kestävyyteen yhteiskunnassa. Siis millä tavoin me voidaan huolehtia palveluilla siitä, että kaikki pysyisivät mukana. Mun vastuulla on ennen kaikkea katsoa esimerkiksi vaikkapa mielenterveyspalveluita. Me nähdään niiden osuus syrjäytymisessä tosi merkittävänä. Sekä syrjäytetyksi tulemisen riskinä, sekä syynä että seurauksena. Ja sen takia mielenterveyslaki ja siihen liittyvät asiat on täällä parhaillaan uudistuksessa. Ja seuraavan syksyn aikana eduskuntaa viedään ne käsittelyyn. Tosi paljon mä oon tätä asiaa miettinyt. Ja mulla on semmoinen käsitys, että joskus se polku voi nyrjähtää väärään suuntaan vähän yllättävästikin tai jotenkin se lanka olla aika ohut, jonka perusteella sitten moni asia alkaa kasautua huonoon suuntaan. Musta olisi hirveän epäreilua sanoa, että noin laaja nuorten syrjäytymisvaarassa olevien joukko, että olisi joku yksi tapa ratkaista se. Musta se olisi vääränlainen tapa suhtautua nuoriin ihmisiin. Ikään kuin se olisi joku massa. On ihan eri asia puhua ysiluokan jälkeen kesänsä viettävästä nuoresta, joka miettii, että no saaks mä jatko-opintopaikkaa tai edes haluanko mä. Tai siitä 28-vuotiaasta, jolla on ehkä jo vaikka joku opinto- tai työelämäkin takana, mutta mielenterveysongelmien takia tuntuu, että elämästä ei tule mitään. Siksi ratkaisut pitää olla tosi yksilöllisiä, just vähän niin kuin vammaisuutta. Mulle ehkä kriittisin kohta oli se, kun mä muutin pois kotoa. Ja mä luulin, että se on niinku ihan mahtavaa. Ja sit mä tajusinkin, että mä muistan, kun mä vietin mun tavaroita, mä lähdin opiskelemaan, että mua itketti hirveästi, että apua, muutaks mä nyt oikeasti pois kotoa ja miten mä pärjään. Mutta se oli jotain, johon mä en osannut valmistautua. Se, että nyt ihan oikeasti onkin omillani. Että se vapauden mahtava tunne, niinku, jotenkin se kietoutukin myös siihen vastuuseen. Nyt mun pitää pärjätä. Ja mun onni oli mun hyvät ystävät ja mun koti, joka tuki mua. Mutta mulla on niin kuin pieni häivähdys siitä, että jos ne olis puuttunut, että mä olisin ollut todella yksin. Ja jos mä oon ihan rehellinen, niin en mä tiedä, mistä mun olisi kuulunut mennä sit kysymään apua. Ja se on ehkä se just tämän homman suurin ongelma. Me muodollisesti autetaan tosi paljon, mutta ne palvelut ei kohtaa helposti niitä ihmisiä, jotka niitä eniten tarvitsis. Et moni ei vaikka tiedä olevansa oikeutettu joihinkin asioihin. Ja sitten taas mun mielestä sanon reilusti, joitain asioita voi saada jopa liian helposti, vaikka pitäisi enemmän niin kuin kannustaa omaan aktiivisuuteen, vaikka toimeentulonkin suhteen. Mä ajattelen, että me ei tarvittaisi välttämättä niin kuin lisää resursseja ihan hirveästi, vaan olemassa olevien tyyppien parempaa yhteistyötä. Ja siitä sitten käytännössä se yksi luukku muodostuu. Useammalla puolueella, useammalla hallituksella jo tässä maassa on ollut tosi paljon oikeaa hyvää tahtoa ratkaista tämä asia. Et nyt siitä huolen puheen määrästä tämä ei ole jäänyt kiinni. Kaikki lähtee jo vielä paljon varhemmin kuin nuoruudesta. Sen takia mulla on ollut niin kuin tosi vahva satsaus ja ajatus siitä, että jos me saadaan lapsiperheiden asiat kuntoon ja perheet saisi apua muutakin kuin ilmoittamalla itsensä lastensuojeluun,
niin oltaisiin jo tosi paljon pitkällä niin kuin auttamassa asioita hyvissä ajoin. Siitä on myös näyttöä, että se on tehokas tapa. Mä oon aika vakuuttunut siitä, että parhaat ideat on sittenkin aika yksinkertaisia. Ja niissä on aina muutama sama juttu niissä ideoissa, joihin mä niin kuin rakastun ja joita mä pidän hyvänä. Ja niitä on just vamoksessa. Sitoutuminen. Ne aina perustuu parhaat ja toimivimmat ehdotukset siihen, että sitoudutaan pitkäksi aikaa. Sitten ne perustuu parhaimmillaan aina siihen, että on niin kuin yksi ihminen, jonka voi kokea niin kuin palveluiden käyttäjä omakseen. Että tämä on täällä mua varten. Sitten niissä vahvistuu aina sellainen niin kuin yhden luukun ajatus. Että ihminen olisikin niin kuin, ei vaan palvelujen kohde, vaan niin kuin aktiivinen toimija, jolta kysyttäisiin, että mitä sinä haluat. Ja kyllä vamosta on käytetty näissä pöydissä sosiaali- ja terveysministeriössä ihan mielettömän monta kertaa hyvänä esimerkkinä hommasta, josta on pystytty näyttämään, että se toimii. Aina ajateltu niin, että tasa-arvoasiat on, että niin kuin naisten aseman parantamista, ja siinäkin on hirveästi vielä tekemistä. Mutta jos jostain pitäisi Suomessa olla huolissaan, niin nuorista miehistä. Ja se ei vielä riitä, että on huolissaan, vaan pitää olla myös ratkaisuja. Ja sitten siinä meidän on pakko katsoa jo meidän peruskoulua ja niin kuin varhaisiakin vuosia, että toimiiko niin kuin yhteiskunta oikeasti niin kuin riittävällä tavalla niin kuin tunnistaen poikien kehitysvaiheet ja jossain kysymyksissä erilaiset tarpeet. Semmoinen, että joku juttu tulee valmiiksi. Kun niin paljon on palloja ilmassa ja niin paljon keskeneräisiä asioita ja niin paljon odotuksia, mä voin tehdä päivän aikana 50 eri juttua, jotka on kaikki tosi tärkeitä. Mun pitää opetella ensinnäkin valitsemaan, mitkä on kaikkein tärkeimmät, ja mä riemuitsen eniten, jos joku juttu tulee valmiiksi, vaikka lainsäädännön jälkeen niin kuin nuija kopsahtaa eduskunnassa puhemiehelle, nyt se on päätetty. Niin silloin joku asia on edennyt. Se alkaa elämään omaa elämäänsä käytännön toteutuksessa, mutta se meidän osuus on tehty. Ja totta kai mä vaikka riemuitsen siitä, jos mä oon pystynyt neuvottelemaan lisää rahaa jollekin semmoiselle asialle, mitä mä pidän tärkeänä. Ja ehkä varmaan itsestään selvä vastaus on, että parasta tässä työssä olisi, jos toi sote-uudistus tulisi vihdoin vuosien väännön jälkeen edes lainsäädännön osalta valmiiksi. Kyllä mä yritän olla se, mikä mä oon. Tietysti tästä työstä ei myöskään ihan pääse eroon. Ei oikein ole semmoista kuin vapaa-ajan elämä ja työelämä. Mä ajattelen niin, että mä en voisi tehdä tätä työtä, jos mä en olisi oma itseni tai jos mun sydän ei olisi mukana. Ensinnäkin tyypit mun ympärillä huomaisi sen tosi helposti ja mä en motivoituisi. Tämä on niin hirvittävän raskasta ja vaativaa, että jos mulla ei oikeasti olisi aamulla semmoinen fiilis, että mä oon etuoikeutettu ja mihin kaikkeen mä tänään voin taas niin kuin perehtyä ja mistä mä saan päättää ja ketä tyyppejä mä saan tavata. Jos mä en ajattelisi niin oikeasti, niin mä en jaksaisi tulla huomenna töihin. No mä sanoisin ääneen sen, että nämä nuoriin liittyvät jutut, joissa mä saan olla mukana työn puolesta, on mulle sen takia vaikeita, että mä aina pitkään ajattelin, että mä oon niinku sellainen nuori, että nämä jutut koskee niinku mun ikäisiä ihmisiä. Mä täytän tänä vuonna 35. Ja nyt mä tajuan, että mä en voi puhua nuorista ihmisistä enää ollenkaan niin, että mä olisin niinku osa heitä. Että todellisuudet muuttuu niin nopeasti. Ensinnäkin jokaisen niinku nuoren juttu on omanlaisensa. Ja mä en voi väittää ymmärtäväni niin kuin kaikkien tilanteita. Ja ne todellisuudet on toisenlaisia kuin mun nuoruudessa. Sanon ääneen, että en mä itse enää oo mikään nuori, joka tarkoittaa, että mun pitäisi nukkua enemmän, pitää huolta itsestäni, että mä vanhenen. Mutta toisaalta tässä olisi jollekin niin kuin vaikka vamostyypeille niin kuin esimerkki siitä, että elämä on myös 30 jälkeen ja se voi olla hyvää, mutta mä huomaan, että nämä jutut saa mut miettimään, että ehkä mä en itse enää ole nuori, mutta sitä suoremmalla syyllä mä ajattelen, että se on niin ainutlaatuinen elämänvaihe, jota mulla on, että mä sanon ääneen, että mulla on ikävä mun nuoruutta. No niin, haastattelu ohi. Minkälainen fiilis sulla jäi tästä kaikesta? No, yllättävän positiivinen. Näköjään ministeritkin voi ihmisiä olla. Kyllä. Ja hei, te siellä ruudun toisella puolella, niin muistakaahan seurata meidän Vamosnuorten kampanjaa. Sano se ääneen tuolla sosiaalisen median puolella. Me toivotetaan Sielan kanssa oikein hyvät päivänjatkot teille kaikille ja me lähdetään kohti uusia haasteita. Moikka!